Eikö ollut porras oikein suora? Miten se nyt sanoo? Se on tietysti miellyttävä. On korjattu. Että terveisiä vaan Mika. Fiksataan vähän. Onko Ransittiin tehty viimeksi puukäsitöitä? Mutta ei nää ikinä onnistu. Sama miten mä nyt harjoittelen. Se on tuo positiivinen asenne ja niin itsensä luottaminen, niin se toimii hyvin. Jaha. Siinä tulee niinkö vessaha mittatilaus karmit. Okei, mittatilaus. Eikö tuo vähän niinkö oo mittatilaustyötä? Ensin tilataan erikoiskokoinen ovi siihen ja sitten vielä... Muokataan. Niin. Ensin ekstra matala ja sitten vielä otetaan siitä muutama sentti sirkellä pois. Mutta ei mitään, hyvä siitä tulee. Jos ei tuu seuraavaa klippiä tästä näin niin todennäköisesti se on epäonnistunut se ovi. Hyvä sitä. Jännitys tiivistyy. Ottaako kiinni vielä? No, leikataan vähän ja kokeillaan uudestaan. Uusi yritys. Joka nyt toimii. Ei. No niin, ja vessaovi on paikalla ja nuin vaan humpsahti kiinni. Miltä se näyttää tuo? No miltä se näytti? Mä en tiedä. Se näyttää väliovelta. Siis se oli tarkoituskin näyttää väliovelta. Mutta mietin, että näyttääkö tuo lippalle tyylä. Eikö tuo ole kuitenkin tuo? Ei. Eikö sehän on vaan siinä niin, että sieltä ei ainakaan valo paista sitä välissä. Joo, mutta on vähän houkon näköinen. Hei, se on todella hyvä. Mutta se mahtuu kuitenkin paikalle. Joo, käytäpä vielä auki sitä, niin nähdään, mutta ei me nyt ruveta sitä säätämään ennen kuin sitten vasta. Eikö ne yleensä säätä lopuksi karvit, eikö ole? Viimeisenä tyynä. Niin, listatuksen jälkeen, että saa. Mutta onnistuttiin. Hyvä. Mitä sitten ruvetaan tekemään? Ruvetaanko pätkiin tuohon vinyyli tänne lattiaan? Mika kävi laittaa tuohon huopikkaa tuohon seinään eilen meille valmiiksi. Pitäis käydä rimoita vähän värjäämässä lisää. Sitä menee yllättävän paljon tuota rimmaa tähän. Kato. Sinne rupeaa tulee nyt taas yhtä valaamista pintaa. Tulee nopea. Niin, sitä tulee. Tämä on kivaa verkkiä. Sahuuden pitää ottaa vauhtia. Joo, mä lopetan tän vilmaamisen ja rupeaa sahaa. Siitä poikki. Miltä se tuntuu? Sinnehän se uppuaa, mutta kun laittaa. Se uppoo. Joo, ei oo mitään. Hyvät pohjat, niin mukava tehdä. Kyllä aistikkaan näkee se verinen. Miellyttää. Kyllä tää on ihan siisti tää kokonaisuus, kun ajattelee tuo katto, tuo seinä, on hieno, kalusteet, lattia. No, kyllä se. Kyllä se siitä. Hyvä tulla. Tekasikko lattia? Sehän on yhteistyötä. Niin se oli. Noin vaan. On lattia tehty. Sitten on vielä muutama pätkä lisää. Sitten suunta on tuo, mutta ensin käydään syömässä. Jaa. Eikö ollut porras oikein suora? Miten se nyt sanoo? Se on tietysti miellyttävä. On korjattu. Näkyykö mihin se häirittää? Niin se. Oikastaan sitä pikkusen siihen, niin saadaan nätisti tehtyä tuo vinyyli siihen. Ainut Näetkö sä tätä viivaa tuosta? Joo, mä näen sen viivaa siinä, mutta se ainut vaikka Mika itse katoo näitä videoita, niin ei voi jo kohdentaa terveisiä nyt tästä Sekö ei kato ollenkaan? portaan rakennuksesta. Kai se kahtoo. Että terveisiä vaan Mika. Fiksataan vähän. Koko ajan puhelin käy. Tuossa on. Se ei enää kohta saata ollenkaan. En. Tää on kontsa. Mä kuvaan tää mun hienosti leikkaamaan palaa. Ja sitten kun mä annan sen sulle käteen, sä paat sen tuohon, niin se on väärän kokoinen. Mä poistaa heti tämän pätkän. Pois. Joo. Katsotaan ensin, että miten sen palan kanssa käy. Noin vaan. Hyvin merkattu. Hyvin leikattu. Ja siihen seuraavaan.
Sun pitää kohta kyllä polvet. Kyllä ne joutaa vielä vähän aikaa kestää. Missä se kestää? Ei se enää pitkä pätkä. Jos pahin. Tuleeko siisti? Tulee. Tulee todella hyvä. Alaseleikä on niin kipiä ja Perttolilla on polvetkin. Makkaa tuolla. Tää varmaan ne polvisuojattaa käyttänyt, mutta ei oo. Ja turhaakaan sitä ennen tässä vaiheessa. Ei enää tarvitse. Kohta lattia tehty. Justiin meinasin, että laitan Mikalle viestillä, kun se kyseli ostoslistaa, niin että pari patjaa jyskistä ja peitot ja tyynyt. Ja mitä muut? Lämpöpuhas. Ei lämpöpuhas. Kylmä halli mitä teet. Meinasinko asuu kerrasta heti kohdassa? Täydellinen. Tuohon sänkyyn ei mahu nukkua. Eikä tuonne mahtu. Siellä on tilaa tänne ylöspäinkin. Ei tarvitse kyyristellä sängyssä. Eikä mahu mitään kaappia tuonne päälle. Jos joku jossakin vaiheessa suunnitella. Jos se rupeaa niinkö viimeisiä palasia tulee tuonne noin, niin Pertti oli, että ei muuta kuin leikkaa. No niin! Katsotaan mitä tulee. Kyllä sitten tästä puuttuu sitten jatkoklippi, jos tää ei oo tän näköinen. Noin 7 sekuntia myöhemmin valmis tuo. Kumpa sä oot vika, jos se ei passaa? Mä ainakin leikkasin viivaa pitkin. Nyt, kun täällä näkyy katossa näitä hienoja LED-kiskoja ja näihin on kaikkia systeemiä saatavilla. Eli nämä kiskot, mitkä meillä tuli, on värilämpösääjettäviä. Ja sitten meillä tulee semmonen ohjainpaneeli, joka on täällä. Mä oon näitä laittanut. Eli tällainen, niin mä pystyn säätämään sen värilämpötilan tällä ja sitten kirkkauden. Ja siellä on vaan tämmönen mokkula sitten välissä, mikä sitten säätää. Ja nauha on tosiaan semmoista, missä on se värilämpötila. Osa mulla on sitten, missä ei ole, mutta osa on semmoista, mitä on. Niin sitä saa valostoreita. Eli kannattaa, jos haluaa ottaa LED-nauhaa kotiin ja vähän fiksailla ja tehdä tämmöistä rimaseinää tai jotain muuta ja sinne sävyä, niin meidän koodilla KKM 10% alennusta. Se kannattaa muistaa käyttää. Nyt ollaan tärkeiden asioiden äärellä. Subwoofereita, vai mitä ne on? Suppareita. Siihen on meidän Motorhomen kuule subwooferit, eli DD Audio 700 sarjalaisia, eikö 600, 700, mitä nämä on? Ai kauhiako tämä on painoa, tää on aivan hirveän tuonne mörkö. 700. Semmosia niin tulee 3 kappaletta. Ja meillähän on nyt suunniteltu tuo, tosiaan importilla sai, kiitokset Allu ja Konsta, niin sain suunnitelmat, että minkälainen kotelo tehdään. Ja meillä on valmiis piirustukset. Mä oon teettänyt tuommoisia, mitä nämä on, näitä palasia, koivuvaneria. Ja nyt Viljamin kanssa me tehdään reiki. Siihen me käytetään tuommoista laitetta. Sitten mä kävin hakemaan vähän kärkkää sieltä uusia teriä. Sillä pyöritetään reikä, niin tulee just oikean kokoinen. Ja niin kuin äsken tuossa oli, niin testasin tähän, niin siihenhän se sopii. Näin päinhän se ei tuu siihen, koska tämä, no en tiedä, voiko sen näin päin laittaa. Mä en ole vielä aivan kysynyt, että miten tämä lopu viimein tulee nämä kaikki siihen, mutta sen kohdasta reijät meidän piti tehdä, niin me ollaan yhteen tehty ja nyt me tehdään vielä 2 lisää, että meillä on 3 niitä, niin ei muuta kuin ruvetaan hommiin. Miten nuo tulee kiinni nuo? Ne on tällä vähän... Ne leikataan siitä vuista. Sitten ne laitetaan viimeistelyn purliimasenne ja viimeistelyn naulaimella kiinni. 2,2,5 ja 2,2,5 tulee tuohon, niin niistä tulee 4,5. Ajetaan Viljami siihen. Mehän kuule vähän mietittiin tuossa ja saatiin se tuon näköiseksi, eli supparikoteilla tulee näin ja siihen tulee yksi suppari, että magneetti näkyy niin tänne päin, sitten tuolla on toisinpäin. Ja tähän tulee lasi eteen, niin tulee viimeisen päälle tyylikäs ja molempiin päätyihin, tuossa oli tuommoinen rautakasa, niin me ei saatu kasattua, mutta molempiin päätyihin tulee sitten tämmöiset säilytystilat. Viisi sormia jäljellä ja toisessakin on 5. Sitten ruvetaan tekemään 4-vitosia, ei 2-2 vielä. Pitää tehdä, katsokko täällähän on nyt 2-2,5. Sitten pitää tehdä 4-vitosta toiseen päin, mutta terää nyt 2-2,5. Nyt otetaan tuohon keskimmäiseen ja ajetaan näistä, mutta kun 2-2,5 yhdistetään toiseen 2-2,5, niin Artemon matikalla se on 45. Siihen perkattiin
Tuohon Kuulekärkikylällä nuo nui ja sitten me ajettiin ennen kuin piirustuksessa oli niin sille lasille tuommoinen syvennys ja tämä on itse asiassa kanslevy mitä käytetään vaan, niin siihenkin tuli sille lasille tuommoinen jyrsimellä ajettiin. Hyvin paljon pölyä. Tässä on sitten portit, mitkä meillä on, niin näet tulee sitten tänne tähän reunaan tällä lailla kiinni. Miten Viljami Puusepän tajat, muistuuko mieleen? Muistuu. Mainiollahan ei ole pikku hetki, kun sä oot transittiin tehnyt. Onko transittiin tehty viimeksi puukäsitöitä? Transittiin tehty viimeksi, mutta ei nää ikinä onnistu. Sama miten mä nyt harjoittelen, ei ikinä onnistu. Se on tuo positiivinen asenne ja niin itsensä luottaminen, niin se toimii hyvin. Kyllä. Mä en oo kyllä ikään tämmösiä häkkyröitä edes tehnyt. Kyllä se näyttää siltä, että siitä tulisi jonkunlainen. No niin, Viljami. Miten meidän paukkulaatikon käy? Hyvinhän sen käy. Ai että. Tulee vimosen päälle. Kyllä täällä kato, kun on laitettu, niin sinne menee se lasi. Ai. Tää on purliimaa, millä tää liimataan, niin se turpua niin kuin uretaan. Laitetaanko pohjasta ensin kiinni? Vai laitetaanko sitä ylhäältä? Kyllä ehkä pohjasta ensin, niin se vetää seinämät tasalle. Niin se on. Joudutaan nostamaan pystyyn. Siinä on meidän supparikotelo valmis. Tai ei se aivan vielä. Vähän pitää, että saadaan sohovaa, mutta nyt nostaa se tuonne sisälle ja tulee hyvä. Siellä se on. Ai että se näyttää hyvältä. Nyt tässä näkee hyvin, eli siinä on ne kaiuttimet tulee, siihen tulee lasi, laitetaan vähän ledinauhaa tuonne ja todennäköisesti, että maalataanko meistä tuo sisäosa vai mitä me tehdään sille, se pitää vielä päättää. Mutta joka tapauksessa niin tänne tulee laijoille säilytystilaa. Tuolla laijassa ja tuolla laijassa. Ja tämä keskiosa, niin se tulee olemaan sitten kaiutin kotelua vaan. Eli siitä tulee meidän sohvan runko. Ihan mukavaa oli tuommoista puukäsityötä ja näköjään sinne tuli vähän aikaiseksikin. Ja sitten täytyy vielä sanoa, että Perttuli ja Juha tänään niin täällä sai kyllä hyvin aikaiseksi. Että siinä on meillä rimaseinä, eli kun tuut sisälle, niin on komian näköinen seinä siinä. Ja tuonne saa tosiaan alas saa sitten kengät tukittua paikalle. Vessaovi on siinä. Eli se on nyt toimiva. Lattia on vielä tekemättä, mutta siinä se nyt kuitenkin joka tapauksessa on. Ja näyttäisi olevaa hyvä. Ja nyt näkyy aika hyvin tää seinähomma. Eli nyt kun sä oot täällä, niin nämä ei haittaa, vaikka siinä on nuo katkoskohat, niin ne kyllä passaa erittäin hienosti. Että on hyvän näköinen tämä. Ja lattia mun mielestä mätsää hyvin tähän kaappeihin ja nyt näyttää tulevan tähän kaappeihinkin vähän sitten sitä sävyä. Tällä varoilla, ettei nyt pilaa sitten sitä täällä likaisilla jaloilla, mutta eihän se enää paljoa ole. Niin täällä saa tehdä viimeisen putsauksen ja sitten se on valmis. Tähän tehdään tosiaan vielä vähän lediä ja siihen tilasinkin Valostoreilta vähän lisää. Eli muistakaa käyttää tosiaan Valostore ja Autodore käy molemmat, niin koodia KKM, niin se antaa 10 pinnaa alennusta. Ja samoin myös löytyy meidän verkkosivuilla, jos käyttää meidän nettisivuilla, niin siellä löytyy joka paikka, mihin meillä on alennuskoodia, niin löytyy ne. Ja sieltä kun painaa linkkiä, niin yleisesti aktivoituu käyttöön. Mut semmonen. Nyt tässä on hyvä meikäläisellä siirtyä loman puolelle ja katsoa, että miten tämä seuraavalla kerralla jatkuu. Eli mä lähden käymään reissussa ja pojat sillä aikaa jää tänne värkkään. Niin katsotaan mitä ne saa aikaiseksi. Sängyt on maalattu ja kaikki tehty näin, niin on kyllä hyvä. Tähän saa pojat ruveta sitten tekemään semmosia hienoja systeemejä kaas, niin tulee asiallinen. Täältä näkyy, niin täällähän on tää sisäpuoli on sitten ihan tuommoinen valkoinen tuo levy, niin kuin se on muissakin, eli pysytään samassa sitten sävyssä, niin tulee hyvä. Ja lattia on tehty, taka-asti ei ole tehty, koska täällä pitää vielä sitten hitsata tuota vähäsen, niin sinne kuitenkin tipahtelee nöölejä, niin ei käy sitten sitä, että on tilaa. Siinä on lisää rimoa. Annan niitä rimoja. Mä tuon niitä koko ajan. Siihen se rupeaa tulee hesei. Se onko aikaisemmin tekee halakoja tuolla katkomasvirkkelillä, niin se rupeaa tulemaan tämmöstä jälkeen. Mitä kaikkia täällä tapahtuu? Rimaseinä on kohta valmis. Ville laittaa ilmalämpöpumppu. Riittääkö Ville varmasti, kun laitetaan 2 sisäyksikköä? Jos tämä saa mahtuun tänne, niin sitten meillä
Jos tätä ei saada mahtua tänne, niin meillä ei tule kuin yksi. Ja jos sitä saadaan mahtua, niin meillä tulee 2. Riittää se yhdelläkin vaikka tässä liian. Talakoo päivä lauantaina, pojat aamulla heti 6 paikalla ja johtaja Kanarialla. Näin järjestetään hyvin talakoo. Joo, mutta ei täällä hirveästi ole niinkö talakolaisiakaan muuta kuin... Piti Antti soittaa hätiin, että saadaan rosteria tarttuu toisiksi. Vesisäiliöt ynnä muut säiliöt, mitä tuonne alle tulee, niin tuli nyt pellit niihin, niin Antti ne on piirtänytkin, niin se tietää miten ne tulee. Niin... En mä enää muista. Katsotaan miten ne siitä alkaa pyörähtää, mutta ajatus oli se, että niitä varmaan vähän heppiä saa ja kasaantua ja näkee vähän mihin malliin ne tulee. No niin, nyt siinä rupeaa leikkeet hakemaan paikkaansa jo. Että... Eli nätti tehdä vähän kun olisi yhden ison levyn tuonne Antille, että se olisi sanonut veistelemään, niin se... Ei oo tuolla. Se voi olla, että se olisi vaatinut muutakin kuin lauantai-aamuna. Mä olisin rälläkällä voinut ruveta niitä leikkoon. Antti piirsi hyvät kuvat ja mä tilasin leikkeet, niin ne on aika nätti nyt. Ja sitten vähän tuommoisenkin, kun tästä tulee se lisäili tuonne keulaan, niin kyllähän näillä hyvin suunnittelijat piirtää, niin säästää hirviämällä siinä, ettei tarvitse itse. Kyllä. Ja paljon siistinen näköinen, kun semmoinen polven päällä taiteille tuossa. Se on ihan kauhean näköinen. Mennäänkö, että vähän niinkö tuo takalaatikon rungon teko, kun se... Sehän oli nättiä. Oli siinäkin hyvät suunnitelmat ja hyvät leikkeet, mutta... Hitsarista en tiedä, että oliko yhtä pätevä. Ei tuu kovin pahaa vaan rusketusta. Kyllä se vaan näppärästi lähtee liikkeelle tämä homma tällä lailla. Mikä se oli? Joku noidannu. Oi. Tuo on hitsailtu läjähän. Sittenkö se on kannet siihen, sittenkö se on hitsattu muuten loppuun sisältä. Muutama tuluppa pohjaa. Siinä on niinku yksi osasto, toinen tuuhoasti ja kolmas tuuhoinen. Siihen saa eri aineet sisälle eri paikkoja. Sitten tää vaini on vain tuon niitä muhuveja, niin saa tuonne pohjahan tyhjennysropuun. Kyllä. No niin, nostetaanpa seuraava tuote siihen työpöydälle. Siihen rupes tulee he meidän etuvesisäiliöt. Noin vaan. Kyllä. Ja sulla on se leikäkipi. Joo. Se onko vartin teki ruumiillista työtä, niin semmonen noidannu oli, että ei toivoakaan, että miten tässä niin pitää miettiä, miten pääsee alkuun. Antti kyllä meinasi sitä tuolla pinkkarilla ja sitten nosti sen. Joo, Ei pitäisi sekaavua näihin. Joo, ei se on heti kun toimistotyöläinen tulee semmoisen ruumiilliseen työhön, niin tässä on lopputulos. Kyllä. Tulee hyvät nuista. Kyllä. Kyllä me se siihen saadaan läjättyä. No niin, ne olisi nyt siinä. Tosiaan Antti on ne suunnitellut, niin se kävi ne heppaamassa kasaahan, niin katsotaan sitten kuka ne hitsaa varsinaisesti kiinni, mutta eipä tarvinnut ainakaan miettiä, että mikä leike tulee mihinkin ja millä tavalla ne kasatahan, niin saatiin siihen jeesiä sen verran. Ja täällä on tämmöset, tulee pannoilla kiinni sitten tonne alle ne. Semmosta. Kiitos teille.